Suomeen on saatu uusi hallitus, joka on joutunut saman tien opposition ja AY-liikkeen ankaraan ryöpytykseen. Kokoomuksen uusi ryhmäjohtaja ja tuleva työministeri Matias Marttinen johti Säätytalolla vaativaa talouspöytää, jolla oli viime kädessä talouden langat käsissään. Matias Marttinen, juhannuksena Suomessa havahduttiin siihen, miten Venäjällä Wagner-johtaja nostatti kapinan. Ensireaktioissa spekuloitiin, että kyseessä on jopa todellinen vallankaappaus. Kun te siellä Säätytalolla neuvottelitte 7 viikkoa hallitusohjelmaa kasaan, niin miten paljon tästä neuvottelusta liittyy siihen, että pyritte hitsaamaan tätä porukkaa yhteen myös tällaisten yllättävien tilanteiden varalta? No kyllä se on ihan olennainen asia, koska tietysti sen neuvottelun aikana on tärkeää löytää sitä yhteistä luottamusta, paitsi totta kai yhteinen tilannekuva, yhteinen näkemys siitä, että miten Suomea puolueiden mukaan täytyy uudistaa, tulee uudistaa, mutta totta kai se on myös, koska politiikka, se yhteistyö on se kaiken peruste ja luottamus on siellä taustalla, niin totta kai se, että sen yhteisen hallitusohjelman ja sen yhteisen neuvottelun kautta oppii tuntemaan ne omat kollegat hyvin, niin ilman muuta se tarkoittaa sitten, että jatkossa meidän ministerit tai me ryhmäpuheenjohtajat täällä talossa pystytään aivan eri tavalla myös neuvottelemaan näistä vaikeista asioista sitten, kun niitä tulee eteen. Ja tarvittaessa nopealla aikataululla, että viime hallituskausihan osoitti sen, että kriisejä saattaa tulla todella yllättäen eteen. Ja tässä uudessa hallitusohjelmassakin sana kriisi mainitaan nyt 45 kertaa, kun Sanna Marinin ohjelmassa oli puolet tästä. Ja tarvittaessa, vaikka ohjelma on yksityiskohtainen, niin pitää tietysti kyetä nopeisiin ja yllättäviinkin päätöksiin. Onko tämä uusi hallitus siihen valmis? No kyllä tämä uusi hallitus on siihen täysin valmis. Ja se kertoo minusta myös hyvin paljon siitä, että miten epävarmassa ja osin epävakaassakin maailman tilanteessa me täällä elämme. Ja se on tullut meille selväksi, että hallituksen täytyy olla valmis ottamaan hyvinkin nopeasti kantaa erilaisiin kysymyksiin ja jopa akuutteihin kriiseihin, joita voi tulla sitten eteen. No johdit tuolla Säätytalolla tätä talouspöytää, joka koordinoi rahoitusta käytännössä kaikkialle muihinkin pöytiin, ja viime kädessä tämä pöytä piti ne langat käsissään. Oliko tämä poliittisen urasi tähän mennessä kovin paikka? No kyllä se oli, eli kun kuitenkin talouspöytä paitsi vastasi siitä 6 miljardin kokonaisuuden kokoamisesta ja siitä, että uuden hallituksen talouspolitiikka on uskottavalla pohjalla. Ja se, että ne toimenpiteet riittävät siihen, että velkaantuminen saadaan taitettua ja samaan aikaan vielä veropolitiikasta, omistajapolitiikasta, eläkepolitiikasta, eli puhuttiin niin kuin valtavan kokoisista kysymyksistä. Ja totta kai se on selvää, että eihän säästöjen tekeminen ole kellekään mukavaa tai helppoa. Ja kuitenkin puheenjohtajana sitten tietysti mun tehtäväni oli, ja siinä onnistuttiin, niin yhdessä juosta se neuvottelu kasaan ja huolehtia siitä, että se talouspolitiikan kokonaisuus on uskottavalla pohjalla, jotta sitten taas hallitus pääsee työssä aloittamaan. Miten paljon jouduit käytännössä sovittelemaan näitä erilaisia näkemyksiä? Oli varmaan aika rankkaa kuitenkin välistä. No se oli ihan päivittäistä työtä, että kun kävimme läpi säästölistoja, niin sieltä tietysti puheenjohtajana aina pystyy sitten tunnistamaan ne, että mitkä on ikään kuin, missä sitä yhteistä pintaa löytyy, ja taas sitten sellaisia asioita, missä puolueiden väliset erot on sitten niin kuin suurempia, mutta että kyllä se puheenjohtajan rooli tuossa vaikeassa neuvottelussa korostuu valtavasti, koska kuitenkin se mikä on tärkeää, niin on se, että löytyy kompromissi, löytyy yhteinen näkemys siitä, ja jonkinkaltainen päätös, jolla päästään neuvottelussa eteenpäin, että kyllä sitä puheenjohtajana niin aika usein myös neuvottelun jälkeen, iltaisin, öisin, aamuisin, ennen neuvotteluita, niin aina uusia papereita pöytään, keskusteluita kollegoiden kanssa, että miten voitaisiin päästä eteenpäin. Ja se on kuitenkin, se vastuu on kova siinä, että se neuvottelu etenee ja maaliin päästään. No jos ajatellaan näitä hallitusneuvotteluiden loppusuoraa, niin muista pöydistä oli tullut jo valmista ja sote oli paljolti paketissa, myös alkoholipolitiikka, mutta siellä talouspöydässä väännettiin viime metreille asioita. Voitko paljastaa jotain, mitä te siellä väänsitte? No siellä loppusuoralla oikeastaan oli kaksi asiaa, ja ensimmäinen oli tietysti tämä talouden raami, eli säästöjen
viimeinen loppuun saakka, eli sitten kun kaikkien muiden pöytien työ oli päättynyt, niin vasta sen jälkeen me pystymme lyömään sen lopullisen raamin kiinni, ja se oli se toinen asia, ja toinen oli verotus. Eli verojaoston työ oli meillä, sanotaan ehkä niin kuin kaikkein pahiten kesken, ja sitten totta kai hidasti se pitkä neuvottelu tästä jakeluvelvoitteen kompensoimisesta, ja me pääsimme sitten lopulta aika vauhdillakin viemään ne päätökset maaliin, mutta muistaakseni torstai-iltana siinä 9 kieppeillä niin saimme sitten viimeiset paperit lähtemään puheenjohtajapöytään ja totesin sitten pöydän puheenjohtajana, että meidän työ on nyt tehty. Tätä jakeluvelvoitekompromissiakin on jossain määrin arvosteltu julkisuudessa myöhemmin. Miten tyytyväinen olet itse siihen ratkaisuun? No minusta se täyttää kyllä ne reunaehdot, mitä meille annettiin, eli paitsi se, että jakeluvelvoitteen sen nousun kustannukset kompensoidaan autoilijoille, ja itse asiassa tämä hallitushan tulee vielä sen kompensoinnin päälle myös keventämään polttoaineverotusta, mikä auttaa kuitenkin ihmisiä maakunnissa, jotka ajavat pitkää matkaa tai ammattiautoilijoita, eli se on myös hyvä muistaa. Ja samalla kuitenkin tämä hallitus pitää kiinni myös ilmastotavoitteista ja siitä, että tehdään johdonmukaista ja hyvää ilmastopolitiikkaa. Ja niin kuin nämä kaksi reunaehtoa saatiin täytettyä tällä meidän tekemällä ratkaisulla. No, hallitusohjelmasta tuskin muste ehti kuivua, kun oppositio ja AY-liike hyökkäsivät rajusti tätä ohjelmaa vastaan. Yllättikö tämä kritiikki? No ei se, sanotaan näin, että en voi sanoa olevani yllättynyt. Eli me tiedetään se, että meillä on vuosien ja jopa vuosikymmenten aikana jäänyt tekemättä sellaisia isompia uudistuksia yhteiskunnassa, jota kaikkialla muualla Pohjoismaissa on jo tehty. Ruotsi on tässä hyvä esimerkki, että monet näistä uudistuksista työmarkkinoille, mitä nyt tällä hetkellä hallitus aikoo toteuttaa, niin ne on tehty Ruotsissa jo aika päivää sitten. Ja kyllä me tiesimme sen, että ne tulevat herättämään vastustusta, ne tulevat herättämään erilaisia näkemyksiä, mutta sehän ei ole syy jättää tekemättä. Koska kuitenkin tärkeintä on huolehtia siitä, että Suomen talous saadaan vahvaan kasvuun, me saadaan työikäisille, työkuntoisille ihmisille töitä, koska vain se työnteon kautta me voidaan huolehtia siitä, että kaikki tärkeimmät peruspalvelut, kuten vaikka peruskoulu ja sairaaloiden toiminta, ikäihmisten hoiva voidaan rahoittaa. Eli ei tämä sen kummallisempi yhtälö lopulta sitten ole. Mennään vielä tähän ansiotuloverotuksen, tai siis ansiosidonnaisen leikkaamiseen ja porrastamiseen. Kokoomushan ajoi ohjelmassaan sitä, että tämä ansiosidonnainen olisi puolitettu kestoltaan, ja tähän ei nyt päästy hallitusneuvotteluissa. Miten iso menetys tämä oli, jos katsotaan tätä talouden kokonaisuutta ja sopeuttamistavoitteita? No minusta työllisyyskokonaisuus, jossa kuitenkin nyt jo tehdyillä päätöksillä voidaan saavuttaa yli 80 000 työllisen tavoite, siis sehän on aivan historiallinen kokonaisuus, eli eihän tällaisia työllisyysuudistuksia ole tehty vuosikymmeniin tässä maassa. Ja se, että kun mennään yksityiskohtiin, niin en pidä sitä nyt kovin suurena haittatekijänä, vaan minusta se kokonaisuus ratkaisee. Se on tärkeää, että meillä tuodaan yrityksiin laajemmat paikallisen sopimisen mahdollisuudet. Se on minusta tärkeää, että meille tulee pohjoismainen palkkamalli, joka tarkoittaa sitä, että vientiteollisuus tulee jatkossa määrittämään tämän palkankorotustason. Meille tulee monia tekijöitä voimaa, jotka helpottavat palkkaamista. Ja ennen kaikkea myös se, että me tuemme kaikin keinoin ihmisten työntekoa, eli jotta kaikissa tilanteissa työnteon tekeminen olisi kannattavaa, töiden vastaanottaminen olisi kannattavaa, ja tämän päälle tulee vielä sitten ansiotuloverotuksen kevennykset, joka tukee työntekoa, niin minä kyllä puolustan tätä kokonaisuutta hyvinkin vahvasti. Ja hallituskauden puolivälissä pääset myös lisää näihin asioihin, kun sinusta tulee työministeri. Iso osa näistä päätöksistä on kuitenkin tarkoitus tehdä jo tätä ennen. Mutta otetaan tähän loppuun vielä kysymys, kun Iltalehti oli uutisoinut vaalikonevastauksiin perustuen, että kaikista näistä uusista ministereistä sinä olet oikeistolaisen. Oletko ylpeä tästä tittelistä? No en tiedä ylpeä. Mä olin aika yllättynyt siitä, koska on totta, että siis haluan vähentää julkisia menoja, haluan keventää verotusta, koska kokonaisveroaste on Suomessa aivan järkyttävän korkea eurooppalaisittain mitattuna, mutta kyllä se silti oli yllätys, että Iltalehti näin uutisoi, mutta tietysti minä puolustan rohkeasti sitä talouslinjaa, mitä tämä hallitus tekee ja niitä omia linjaukseni myös tältä osin ja kyllä se on kestävää
talouspolitiikkaa ja kestävää talouslinjaa, mitä me viemme nyt eteenpäin. Hyvä, kiitos haastattelusta, Matias Marttinen. Kiitos paljon.